Nyt saat kuulla, kuinka pieni merenneito viettää joulua pinnan alla. Voit seurata sitä kirjastasi. Käännä lehteä, kun kuulet tämän äänen. Sitten aloitamme. Mikään ei ollut niin prinsessa Arielin mieleen kuin haaveilla ihmisten elämästä. Hänen isänsä kuningas Triton, merten kansan hallitsija, oli kuitenkin kieltänyt kaikkia alamaisia nousemasta pintaan. Triton jylisi tyttärilleen. Ihmiset ovat raakalaisia. Ties vaikka joutuisitte heidän koukkuunsa. Mutta Ariel uhmasi salaa isäänsä ja ui usein pintaan paistattamaan päivää auringon lämmössä. Niin hän teki tänäkin aamuna. Ariel oli herännyt varhain ja livistänyt korallipalatsista. Oli tulossa kaunis päivä ja hän halusi nauttia sitä aamusta saakka. Hän ui syvistä vesistä ylös pintaan, jossa vesi oli yleensä lämmintä ja kirkkaan sinistä. Sinä aamuna meri kuitenkin velloi jääkylmänä ja vihreänä. Arielia rupesi puistattamaan heti, kun hän oli noussut pinnalle, sillä siellä ajelehti valtavia jäävuoria. Oli talvi. Jonas! Hei, Jonas, missä sinä olet? Ariel etsi hassua merilokkia, joka kertoi hänelle aina yhtä ja toista ihmisten elämästä. Mutta lokista ei näkynyt merkkiäkään. Samassa iso valkoinen pelikaani laskeutui taivaalta meressä kelluvalle jäälohkareelle. Et sinä tällaisella ilmalla ystäväsi tältä mereltä löydä. Se meni maihin. Kohtaan näes joulu. Jouluko? Mikä ihme joulu? Pelikaani pyrähti lentoon vastaamatta. Ariel ui takaisin kuninkaan linnaan. Hän halusi ehdottomasti saada selville, mikä joulu on. Hän tiesi, keneltä kysyä. Sebastian oli kolunut kaikki maailman meret ennen kuin hänestä tuli kuninkaallinen hovisäveltäjä. Pikku rapu oli musiikkikamarissaan säveltämässä sinfoniaa. Ariel, mitä sinä täällä? Vasta huomennahan laulutuntisi on. Mikä on hätänä, lapsoni? Ei mikään, Sebastian. Minä halusin vain kysyä... joulusta. Ai, joulusta! Se on onnellinen juhla. Silloin lauletaan joululauluja, koristellaan kuusi, annetaan lahjoja ja ennen kaikkea ihmiset yrittävät olla mahdollisimman hyviä toisilleen. Ja Maikalla ollessani... Se katsoi Arielia epäluuloisesti. Kuules nyt, Ariel. Joulu on ihmisten juhla. Mitä varten sinä joulusta kysyt? No minä, kuulin tonnikalojen puhuvan siitä. Tiedäthän sinä millaisia räpätät ja ne ovat. Pitääkin tästä lähteä harjoittelemaan. Nähdään huomenna, Sebastian. Hei hei! Ariel sukelsi kivenonkalon suulle, joka oli piilossa edestakaisin vellovien merilevien takana. Ariel raotti leviä ja kurkisti onkaloon. Voi sinua, pärsky! Sinä olet ihan kamala unikeko! Herätys! Me lähdemme käymään luolassa! Ikoinen aikaisin sentään, Ariel! Mutta pikkukalamme hieraisi silmiään ja lähti uskollisesti uimaan parhaan ystävänsä perään. Ariel piti salaisessa merenpohjan luolassa ihmismaailmasta keräämiään rakkaita aarteita. Heidän sinne päästyään pärsky seurasi uteliaana, kun pikku merenneito penkoi matka-arkkua. Se on ihan varmasti täällä jossain. Sitten Ariel nosti riemuissaan esiin kirjan. Hän osoitti kuvia. Tätä Sebastian varmasti tarkoitti. Tuossa on kuusen juurella lahjoja ja sen ympärillä ihmisiä laulamassa. Voi pärsky, heillä on varmasti ikihauskaa. Eikö olisi ihanaa, jos mekin voisimme viettää joulua? Kuulostaa kivalta! Miten sitä vietetään? Pärsky ui innoissaan ympyrää. Sitten se pysähtyi ja heilutti eviään. Eihän meidän vain tarvitse mennä kauas. Hoidamme kaikki järjestelyt täällä. Siitä tulee mahtava juhla! Ariel kävi mahalleen hiekkaan ja tutki kuvia. Mietihän, pärsky, mistä löydämme joulukuusen?
Linnan puutarhaan palattuaan Ariel ja Pärsky silmäilivät kuningas Tritonin palatsin ympärillä kasvavia meripuita. Kävisikö tällainen? Ovathan ne nättejä, mutta ne eivät lainkaan muisteta joulukuusta. Sitä paitsi isä ei sulata ihmisten asioita alkuunkaan. Hän pillastuisi, jos saisi tietää. Meidän on pidettävä tämä salassa. Etsitään puu, jonka voimme viedä luolaan. Tulehan, Pärsky! Etsintämatkallaan he päätyivät hyvin kauas linnasta. Seudulla oli pimeää ja vesi oli hyisevää. Tuskin me kuule Arjeta, että mitään joulukuusta löydämme. Minusta meidän kannattaisi kääntyä takaisin. Mennään vielä pikkuisen matkaa. Ariel ui ison kiven lohkareen taakse. Pärsky, tulehan katsomaan mitä löysin. Pärsky ampaisi Arielin perään. Täältä tullaan päähän kolmantena pyrstönä. Edessä oli satumaisen upeita korallipuita. Ne kasvoivat pinnalta paistavassa kirkkaassa auringonvalossa. Muut puut olivat hullunkurisen muotoisia, mutta yksi oli aivan joulukuusen näköinen. Ariel pyörähti iloisena ympäri. Se on prikulleen oikean kokoinen. Hän kiskaisi kuolleen korallipuun irti hiekkapohjasta. Ariel ja Pärsky kantoivat sen yhdessä takaisin salaiseen meriluolaan. Seuraavina päivinä ystävät etsivät sieltä täältä linnan pihalta joulupuun koristeita. Ariel keräsi puutarhasta pieniä merikasveja ja asetteli ne sirosti koralioksille. Pärsky löysi iloisen värisiä meriköynnöksiä, mutta vieläkään puu ei kunnolla muistuttanut kirjan joulukuusta. Ariel pudisti päätä. Siitä puuttuu jotain. Ehkä se kaipaa kimaltelevia helyjä. Niin he keräsivät merikristalleja, näkinkenkiä ja jopa osterin kuoria, jotka niissä asuneet osterit olivat hylänneet pohjaan. Arjen napsautti tyhjät kuoret auki ihastellen sisäpinnan kauniita värejä. Nämä sopivat kuin nakutettu. Katso Arjen, minäkin löysin kuoren, mutta se on hyvin tiukas. Auts! Simpukakuori napsahti kiinni ja Pärskyn evä jäi väliin. Se joutui kiskomaan olan takaa, että sai evänsä irti. Siellä ollaankin vielä kotona. Lopulta Arielin säkki oli täynnä. Heillä oli jo tarpeeksi koruja puun koristelemiseksi, joten he lähtivät uimaan takaisin luolan suuntaan. Juuri kun he olivat vierittämässä kiveä salaisen suuaukon edestä, Sebastian putkahti esiin riutan takaa. Mihin te sitä tavaraa kiikutatte? Sebastian, me vain minun tavaroitani ne vain ovat, Sebastian. Ja Ariel auttaa minua viemään säkin minun kiveni taakse piiloon. Pärsky virnisti Arielille. Sebastianin otsa meni ryppyyn, mutta sitten se viipesi tiehensä päätään pudistain. Kyllä minä teille tunnen. Juonitte taas jotain. Joskus vielä saatte ne kiinni itse teosta. Koko iltapäivän Ariel ja Pärsky koristelivat korallijoulupuuta. Kiiltävät näkinkengät säkenöivät oksilla ja merikukat puhkesivat väriloistoon, kuin olisivat panneet juhlan kunniaksi parasta. Ariel ripusti luolan seinään merilevistä punamansa seppeleen, jonka hän oli somistanut helmillä. Pärsky ihasteli sitä. Nyt meillä on joulutunnelma, Ariel. Ariel katsoi joulupuuta. Niinköhän? Tunnelma ei ole niin hauska kuin luulin. Jotain uupuu vielä. En usko, Ariel. Kysy vaikka keneltä. Meillä on täydellinen joulupuu. Totta, Pärsky, mutta ei yksi joulupuu vielä joulua tee. Sebastian sanoi, että jouluna ihmiset ovat hyviä toisilleen. Siksi meidän kuuluu viettää joulua yhdessä kaikkien kanssa. Ariel taputti innoissaan käsiään. Tehdään lahjoja ja järjestetään kaikille kunnon yllätys. Ariel päätti antaa kauneimman kampansa Akvaattalle, mieluisimman simpukakuoripeilinsä Andriinalle, merikukkakimpun Aristalle ja kauniin helmen Adelalle. Minä teen Attiinalle käsilauku osterin kuorista ja luen Aavel iltasatuja joka ilta viikon ajan.
Pärskyllä löytyi sopiva lahja kuin itsestään. Ariel kääri pakettiin pikku kaukoputken. Pärsky tähysti sillä aina mielellään. Ariel kirjoitti myös Sebastianille lupauksen, ettei hän jättäisi kuukauteen yhtään laulutuntia väliin. Sitten hän mietti, mitä antaisi isälle. Voi voi, hän ei pidä ihmisten tavaroista. Hän ei varmasti pidä koko joulusta. Mutta Ariel oli päättänyt antaa joululahjan kaikille. Hän valitsi kuningas Tritonille kauniin kotilon kuoren. Myöhään sinä iltana linnan kaikkien muiden asukkaiden mentyä nukkumaan, Ariel ja Pärsky hiipivät suureen saliin korallijoulupuu mukana. Meidän on oltava hiljaa kuin merihiiret. Toki minä sen tiedän, Ariel. En minä enää mikään eilisen ahvenen poika ole. He koristelivat suurta salia koko yön fosforilampujen vihreässä valossa, joka oli niin kelmää, ettei se herättänyt muita. Ariel ripusti pylväisiin kalaverkosta neulottuja sukkia, joihin hän laittoi helyjä ja kauniita kuoria. Pikkumerenneito ja Pärsty koristelivat joulupuun yhdessä uudelleen. Kukkakasvit velloivat hiljakseen edestakaisin. Niistä nousi pikkukuplia, jotka jäivät korallin oksiin kimaltelemaan lamppujen valossa kuin timantit. Juuri ennen aamun koittoa Ariel kruunasi korallipuun 5 sakaraisella meritähdellä ja Pärsky laittoi heidän lahjapakettinsa puun juurelle. Kun aamu alkoi sarastaa kuninkaan linnassa, Sebastian köpötti sakset kalisten suureen saliin. Lastoon merimakkarat, on joulu! Ariel hymyili onnellisena, kun hänen siskonsa uivat saliin. Yllätys! Sebastian nauroi. Enpä olisi arvannut, että minun elämässäni tulee vielä vastaan uusi joulu. Tämähän on kuin Jamaikalla. Hyvää joulua vaan koko porukalle. Hyvää joulua! Yhtäkkiä kuningas Triton tupsahti saliin. Mitä tämä on olevinaan? Ariel, mitä sinä olet mennyt tekemään? Isä, tämä on joulu. Tiedän, että se on ihmisten juhla, mutta sen tarkoitus on tehdä kaikille hyvä mieli. Minusta on ihanaa jakaa joulu teidän kaikkien kanssa ja olin pakahtua, kun yritin pitää sen salassa. Minä haluan saada kaikki hyvälle mielelle. Tytöllä on joulumieltä, sitä ei käy kieltäminen. Sebastian hivuttautui kuninkaan vierelle. Teidän majesteettinne, nyt on aika olla hyvän tahtoinen kaikkia kohtaan. Kuningas Triton katsoi pikkurapua alta kulmien. Sinäkin, Sebastian! Ariel ojensi kuningas Tritonille kotilon kuoren. Tämä on sinulle, isä, jotta kuulet koko kuningaskuntasi äänet. Kuningas painoi kotilonkuoren korvaansa vasten. Hän kuuli meren äänen, jonka seassa raikui hänen onnellisten alamaistensa ilon huutoja. Triton katsoi Arielia, jonka kasvot säteilivät onnesta. Olkoon jouluna merenpohjassa rauha ja merten kansalla hyvä tahto. Sebastian virnisti. Ja nyt on oikea hetki laulaa parit joululaulut. Huomio joka ikka. Valmistautukaa kuorulauluun. Te liitet kaikki valmiina. Ariel, Pärsky. Teidän majesteettinne. Kukavaan harput yhtyy soittoon jo vessä. Kuinka riemuun nyt seurannamme.
tähdet ja loistaa. Taivan välkeen meille ne toistaa. Kaikki mukaan helmet pankaa, kirkkaatte kaulaan. Noin joululauluja ryhdytämme laulaan. Se meni hienosti. Teiltä myös, majesteetti. Näin joulua vietettiin merenalaisessa maailmassa. Jos haluat kuulla tarinan uudelleen, käännä kasetti.